Eli oikein sydämellisesti tervetuloa aamun yin-jooga-harjoitukseen. Ja aloitetaan pienellä laskeutumisella. Eli ota mikä tahansa asento tuntuu tässä hetkessä miellyttävältä. Oot sitten siellä pyjamassa sängyn pohjalla tai sitten jo enempi pystyasennossa, niin mikä tahansa asento kutsuu rentoutumaan tähän hetkeen. Ja sitten kun sinne pääset, niin voit antaa silmien sulkeutua. Ja aloitetaan niin, että tosissaan mä luen tämmöisen pienen ikään kuin runonpätkän ja sitten annetaan niiden sanojen laskeutua hetken aikaa ennen kuin lähdetään asanoiden pariin. Luulen, että tämä aihe on meille monelle aika ajankohtainen. Tämän on kirjoittanut tämmöinen kuin Alisha Waghorn. Tämä on vähän mun oma huono suomennos, mutta tällä mennään. Aina löytyy lisää, enemmän. Lisää ja enemmän tekemistä. Enemmän kasvua, enemmän parantumista, lisää itsensä kehittämistä, lisää tehtäviä. Aina on siivottavaa, enemmän, lisää, enemmän. Pysähdy nyt vain hetkeksi ja hengitä. Ole. Missä ikinä oletkaan, vain ole. Juhlista sitä, kuinka pitkälle olet päässyt. Juhlista sitä, kuinka paljon olet jo saavuttanut. Juhli vahvuuttasi, kestävyyttäsi, myötätuntoasi, jatkuvaa yrittämistäsi. Pysähdy hetkeksi ajattelemasta asioita, joita sinun täytyy vielä tehdä. Sen sijaan keskity siihen, mitä olet jo tehnyt. Juhlista kaikkea sitä, juhlista itseäsi. Annetaan näiden ajatusten laskeutua ihan muutaman hengityskierroksen ajan. Hiljalleen voit lähteä sieltä availemaan vähän silmiä, jos laitoit silmät kiinni. Niin, että voidaan palata tänne yhteiseen virtuaaliseen joogastudioon. Eli mä ohjaan tosissaan tämän harjoituksen tänään Espanjasta käsin, niin kuin toki itse teen nykyään aina. Eli Padmala on ohjannut viimeksi useampi vuosi sitten, kun olin käymässä Suomessa, mutta ennen kuin 7 vuotta takaperin muutin tänne, niin ohjasin sekä Järvenpäässä että Keravalla useammankin viikkotunnin verran. Ja pahoittelut tosissaan vähän räkäisestä äänestä. Ja jos tuntuu siltä, että meidän lämpöilmapumpu hurina hirveästi kuuluu sinne ruudun toiselle puolelle, niin huikatkaa joku sieltä sen verran, niin mä sammutan sen. Täälläkin on nyt ollut öisin sen verran viileätä, että tämä ikään kuin ulkotilana oleva kuisti on aamusi aika viileä. Nyt lähdetään ensimmäisen asennon pariin vähän herättelemään lantion seutua ja selkää. Eli aloitetaan leveä lapsiasennolla. Eli tuu istumaan sun polvien päälle, jätä isovarpaat yhteen pepun alla, avaa polvet reilusti sinne sivulle auki ja anna ylävartalon lähteä valumaan kohti alusta. Ja nyt varsinkin tähän aikaan aamusta, kun keho voi hyvinkin olla vielä jäykissä tunnelmissa, niin laskeudutaan tällainen hissutellen ja vähän niin kuin pysäkki kerrallaan. Eli kuulostele kaikessa rauhassa niitä sun omia rajoja, missä kohtaa tulee se ensimmäinen kohta, missä keho lähettää jotain signaaleja, että nyt on ensimmäinen ikään kuin kireys, mikä ottaa vastaan. Jää hetkeksi aikaa sinne. Mihinkään ei ole kiire. Maltetaan pysyä lempeästi läsnäolon äärellä ja nimenomaan sen hyväksyvän tietoisen läsnäolon äärellä. Yin-joogassa me toki saadaan vaikuttaa asentoihin, saadaan muuttaa kehon tuntemuksia. Mutta mitä tahansa ajatuksia ja tuntemuksia nouseekaan, niin vastaanotetaan ne ensin kuitenkin sillä ystävällisyydellä ja hyväksynnällä. Mutta sitten jos on sellainen olo, että joku on liian kivuliasta, tuskallista tai epämiellyttävää, niin totta kai muutetaan.
Jos olet jäänyt vielä vähän jonnekin välipysäkille, niin voit lähteä kokeilemaan, että olisiko mahdollisuus liukua ihan sinne alustalle saakka. Voit laskea otsankin sinne alustalle tai vaikka ottaa tyynyä vähän siihen avuksi. Mä en tänään ole hirveästi pää alaspäin, kun tosissaan flunssasena menee sitten saman tien nenä niin tukkoon, että on vaikea hengittää ja puhua, mutta ohjaan toki asennot ja sitten nousen itse vähän enemmän pystyasentoon. Eli lapsen lepoasennosta lempeästä sellaisesta aloitella. Ja niin kuin tuon pienen alkurunonkin mukaan, niin maltetaan keskittyä nyt hetken aikaa vaan tähän olemiseen. Siihen yin-joogan oikeaan ihanuuteen, että ei ole pakko oikeasti pinnistellä eikä ponnistella, eikä varsinaisesti yrittää sen kummemmin mitään. Voi vaan liukua sen oman kehon perässä sellaisiin muotoihin, kun se keho kutsuu. Ja varsinkin kun omassa kodin rauhassa tai kesämökillä tai missä liian harjoitusta tekeekään, niin on aina vielä vähän enemmän vapautta kuin siellä studiolla. Siellä on vähän hankalaa alkaa tekemään omia kiemuroita tunnin keskellä, mutta omassa rauhassa voi aina modifioida vähän enemmän. Eli jos tänään jossain kohtaa joku asento tuntuukin ihan joltain ikään kuin muulta ja joku toinen asento kutsuu enemmän, niin anna sun kehon johdatella. Erityisesti aamulla antaudutaan sille oman kehon kutsulle ja läsnäololle. Kuunnellaan niitä viestejä, virittäydytään ihan reilusti sinne oman kehon ikään kuin radiotaan. Ihan muutama hengitys vielä lapsen lepoasennossa. Hengitä kertaalleen vielä vähän syvemmin sisään ja ulos tässä. Ja sitten anna seuraavan sisäänhengityksen lempeästi kutsua ylävartaloa takaisin ylös. Niin, että pääset liuuttelemaan polvet lähemmäs toisiaan. Herätellään vähän varpaita ja nilkkoja, jalkapöytiä. Eli jäädään istumaan sinne kantapäitten päälle. Liuutellaan kädet sinne selän taakse. Voit pikkasen tuoda väliä sinne polviin. Kädet selän taakse, pidetään rintakehä avoimena, pyöräytetään ehkä olkapäät ihan reilusti sinne taakse. Nojataan kevyesti käsiin ja nostetaan polvia kevyesti irti alustasta. Sen verran kun tuntuu sopivalta. Eli saadaan heräteltyä sieltä jalkapöytiä nilkkoja. Voi olla, että joskus riittää ihan se, että pelkästään istuu siellä polvien päällä. Sieltä ruudusta aika mukavasti jo näkyykin. Ja täällä aamuaurinko alkaa nousta tuolta vuoren toiselta puolelta ja mukavasti täplittää viherkasveja. Suomessa on ilmeisesti oltu jo ihan talvisissa tunnelmissa, ainakin sain sieltä jotain valokuvaa, missä oltiin jo lumitöissä. Täällähän on ollut ihan poikkeuksellisen lämmin syksy, että tällekin päivälle on luvattu vielä, että voisi olla jopa 25. Hyvä, lasketaan rauhassa polvet alustalle, keinautetaan kädet sinne polvien eteen niin, että saadaan tuotua painoa vähän käsien päälle, pylly irti alustasta. Käännetään varpaat sinne mattoon ja lähdetään varovasti tuomaan painoa sinne kantapäitten päälle. Eli saadaan heräteltyä vähän varpaita ja jalkapohjia. Voi olla, että jäät ihan reilusti nojaamaan sinne käsiin. Tuot kädet ehkä polvien päälle tai ehkä olet ihan hetken aikaa siellä istuma-asennossa. Tarkista myös, että pikkuvarvas yltää alusta. Turistien kannalta tosi ihanaa tietysti, että on hyvät säät, mutta täällä ehkä tiedätkin, niin ollaan kärsitty jo melkoisesta vesiasioista, eli vedestä on todellakin pulaa.
että jos ei kohta ala vettä tulemaan taivaalta, niin on pakko ottaa rajoituksia lisää käyttöön. Ja täällä on ollut jo kesällä voimassa esimerkiksi se, että ei saisi puutarhaa kastella tuolla hanavedellä tai täyttää uima-allasta eikä saa pestä autoja ja niin päin pois. Ihan pari hengitystä vielä tässä. Ja rauhassa palautellaan kädet sinne polvien eteen, keinaututaan varpaat takaisin alustalle ja sitten voi muutaman kerran vähän läpytellä niitä varpaita sinne mattoon. Kiepsatetaan täältä istumaan niin, että jalat tulee eteenpäin. Jos on aamuisin kovin jäykkä olo, mulla on ainakin aina ihan semmoinen tosi rautakanki fiilis aamuisin, niin voi hyvin ottaa vaikka vähän koroketta sinne pyllyn alle tai tiiliskivää, jos sulla on käytössä tai joogatiili. Herätellään polvinivelet ennen kuin lähdetään enempää niiden kanssa työskentelemään. Ne toki sai tästä nyt jo osuutensa, mutta hierotaan kevyesti polvitaipeet, vähän pyöritellen. Saadaan aktivoitua vähän lymfakiertoa sieltä. Muutenkin kerrotaan, että jotain taas kohta tapahtuu tällä alueella. Ja sitten hierotaan polvien päälle. Jos pyörittelet, voi välillä vaihtaa suuntaa. Ja sitten avataan jalat perhoseen. Eli jalkapohjat toisiaan vasten, polvet aukeaa sivulle auki sen verran, kun ne aukeaa. Ja tässä tosissaan, jos on sellainen olo, että lähtee kovasti kippaamaan jo sinne selän puolelle, niin sitten pienesti jotain tilkettä istunutta alle, niin että pystyy vähän helpommin tilttaa sitä selkää eteenpäin. Sisään hengitellään täällä. Ja ulos hengityksellä annetaan ylävartalon laskeutua siihen eteen sen verran, kun tuntuu sopii. Jos pidät sieltä jaloista kiinni, niin muista kuitenkin, että et lähde nykimään itseäsi sinne pidemmälle, vaan kuunnellaan niitä rajoja niin, että lempeästi tunnustellaan, että missä on se ensimmäinen raja ja jäädään hetkeksi sinne. Ja siitä annetaan hiljalleen sen asennon syventyä. Jos on selän kanssa paljon haasteita, niin voi olla, että kannattaakin jäädä enemmän pystyasentoon ja ajatella, että tekee suoralla selällä sitä eteen taivutusta. Perhosen funktiohan olisi nimenomaan siellä nivusten seudulla ja reisien seudulla, ei välttämättä niinkään siinä selän avaamisessa tai venyttämisessä. Mutta toki jos se tuntuu hyvältä, niin ihmeessä saa tuntemuksia tietenkin olla myös selän puolella, mutta jos ne kaikki valuu sinne, niin sitten voi kokeilla, että jos jääkin suoremmalla selällä vähän ylemmäs. Jos niska kovasti kiristää, voi vähän keinutella päätä puolelta toiselle. Yin-joogassa usein puhutaan, ja toki kuuluu asiaan ehdottomasti siitä pysähtymisen tärkeydestä ja paikallaan olemisen tärkeydestä. Mutta totta on myöskin se, että meillä on paljon yksilöllisiä eroja. Ja esimerkiksi nyt on aika paljon tutkimusta Faskian puolelta siitä, että pieni rauhallinen liike voi välillä ollakin tehokkaampi kuin ne pitkäkestoiset venytykset. Yin-joogan paikallaan pysymisellä on silti erittäin tärkeä funktio ja iso merkitys. Ehdottomasti kannustan siihen pysähtymiseen, mutta en ehkä ihan niin fanaattisesti enää kuin 10 vuotta sitten. Et jos on sellainen olo, että tavallaan keho vähän luontaisestikin kutsuisi pikkasen johonkin heijaavaan, pyörivään tai semmoiseen niin kuin lempeeseen, aaltomaiseen liikkeeseen. Joskus se voi tapahtua hyvinkin luontaisesti sen hengityksen myötä, ikään kuin toisella kierroksella laskeudutaan vähän ylöspäin, toisella vähän alaspäin. Niin sitä ei tarvitse mitenkään vastustaa, että pitää jäädä sinne niin väkisin jäkittämään. Mutta tärkeää tietysti myös aina sitten muistaa ja kuulostella sitä, että mikä on sitä mielen sanomaa. Että jos se on se mieli, mikä ikään kuin pyytää sitä liikettä sen takia, että se on niin levoton, niin silloin todellakin on syytä tarttua siihen pysähtyneisyyteen ja harjoitella sitten sen mielen rauhoittamista sitä kautta.
Hetken aikaa hengitellään vielä täällä. Hengitetään kertaalleen vähän syvemmin sisään ja ulos vielä tässä. Ja anna seuraavan sisäänhengityksen lempeästi auttaa ylävartalo ylös. Tuodaan polvet lähemmäs toisiaan, tehdään pikkasen tilaa sinne jalkapohjien väliin, nojataan kädet sinne selän taakse, taas pidetään huoli, että rintakehä pysyy avoimena. Keinoutellaan muutaman kerran polvia vähän puolelta toiseen. Jatketaan tästä lempeällä ristiistuntakierrolla niin, että kiepsautetaan jalat ristiistuntaan, oikea sääri jää eteen. Jalat voi olla myös enemmän vähän tällainen lomittain, silloin ei tule nilkoille niin paljon painetta. Ja samoin polvien välissäkin voi olla vähän reilummin tilaa. Tuodaan kämmenet sinne polville. Sisään hengitetään täällä. Ja ulos hengityksellä kierrä oikeaan. Ja sitten jäädään hetkeksi aikaa tänne. Eli toinen käsi pysyy nyt polven päällä, toinen käsi sinne selän taakse. Ja tässä kanssa pyritään pitämään hartiat mahdollisimman rentona. Rangassa pieni tuki, niin ettei lysähdetä sinne, vaan että saadaan vähän tilaa sinne nikamien väliin. Kuitenkin semmoinen lempeä kierto. Annat kasvojenkin lihasten rentoutua niin hyvin kuin vaan mahdollista. Ja tosissaan, jos on vähän tukkonen nenä niin kuin mulla, niin voi hyvin hengittää myös suun kautta ulos. Jos tuntuu, että on liian hankalaa yrittää nenän kautta puhaltaa. Muutama hengitys vielä täällä. Voi olla, että haluat vähän syventää vielä kiertoa tässä kohtaa. Ja anna seuraavan sisäänhengityksen rauhassa palauttaa keskelle. Hengitä keskiasennossa kertaalleen syvään sisään ja ulos. Noja aavistuskädet taaksepäin niin, että pystyt kiepsauttamaan sun ristiistunnan toisinpäin. Asettele kaikessa rauhassa ensin ne jalat. Tuodaan ensin kämmenet taas sinne polvien päälle. Haetaan lempeä pituus rankkaan. Sisään hengitetään.
Ja uloshengityksellä kierretään vasemmalle. Taas toinen kämmen tulee sinne polvelle ja toinen kääntyy selän puolelle. Hetken aikaa vielä täällä. Hyvä mahdollisuus vielä kokeilla. Haluuko keho kiertyä aavistuksen lisää? Ja nyt seuraava sisäänhengityksen lempeästi palauttaa keskelle. Hengitetään taas yksi hengityskierto syvän sisään ja ulos keskiasennossa. Liuuttele kädet taas sinne selän taakse. Saat suoristettua jalat. Voit vähän hölstyttää, heiluttaa, keinuttaa. Jatketaan pikkuetanalla. Eli avaa jalat vähän reilummin auki ja sitten voit tuoda jalkoja vähän koukkuun. Sisään hengitetään täällä. Ja ulos hengityksellä annetaan ylävartalon valua kohti alustaa sen verran, kun se on valuakseen niin, että vartalo muodostaa siihen etanan kotille. Ei tarvitse painaa jalkopohjia alustaan, että jos ne lähtee vähän sieltä harjoittamaan jonkin suuntaan auki, niin ne saa sen tehdä. Ja jos sulla on siellä tiiliä, polsteria, mitä tahansa tilkkeitä käytettävissä, niin ota ihmeessä, laita jotain otsan alle niin, että saat päälle päämään tukea vasta. Ja tässäkin taas, jos niska tuntuu tosi tiukalta, niin aina voi vähän kääntää päätä muutaman kerran puolelta toiselle, vaikka vähän pyöritellä. Tässä asennossa saadaan heräteltyä lantion seutua, vähän reisiä. Voi olla, että tuntemuksia on myös siellä niin kuin jalkaterien seudulla ja toki selkärangassa. Tosissaan, jos on vaikka bolsteri kotona, niin se voi hyvin sujauttaa myös sinne polvitaipeisiin. Jalat saa siitä sitten vähän ekstra tukea. Hetken aikaa hengitellään vielä täällä pienessä etanan kotilossa.
Anna seuraavan sisäänhengityksen ojentaa rauhassa ylävartalo ylös. Tuodaan polvet lähemmäs toisiaan, jalkapohjat alustalle, kädet selän taakse. Taas pyöräytetään olkapäät, rintakehä avoinna. Keinautellaan polvia vähän puolelta toiselle. Saadaan vähän liikettä sinne rankaan. Muutenkin näin aamusta niin ei viivytä noissa asennoissa ihan hirvittävän pitkään. No enemmänkin pikkasen niin kuin herätellään tulevaan päivään, mitä ikinä sitten oletkaan tekemässä. Hyvä. Jatketaan täältä niin, että oikea jalka jää suoraksi alustalle, vasen polvi kääntyy siihen oikein päälle. Eli nyt tulee kiepsahdaminen toisinpäin. Eli sitten vasemman jalan kantapää on aika lailla siellä oikeassa kankussa kiinni niin, että polvet olisi mahdollisimman paljon päällekkäin. Voi olla, että pitää vähän veivata sitä alempaakin jalkaa niin, että saataisiin ajatuksen tasolla lantio pysymään aika suorassa linjassa. Se lähtee nimittäin helposti vähän kääntymään sen koukussa olevan jalan mukana toki. Rentoutetaan suorana oleva jalka. Sisään hengitellään täällä. Ja uloshengityksellä taas sen verran eteen taivutukseen, kun tuntuu sopivalta. Mulla ainakin saman tien täällä ilmoitti heti alempi kankku ja suorana oleva jalan pohja, että ahaa, jotain tapahtuu, niin jäänkin aika lailla tänne ylös. Hengittelen hetken aikaa täällä ja sitten todennäköisesti hissukseen lähden vähän valumaan kohti alusta. Muistutuksena vaan, että ei tarvitse suinpäin syöksyä sinne ääriasentoon, vaan antaa sille keholle aikaa hissukseen avautua. Muutenkin jos paljon joogaat, niin hyvin tiedät, että takareidet saa joogassa useinkin aika paljon huomiota erilaisten venytysten muodossa. Niin niiden suhteen kannattaa olla lempeä. Jos huomaat, että ajatukset lähtee kovasti karkailemaan jonnekin ihan muihin maisemiin, niin aina voit palautella ne sinne omaan hengitykseen tai vaikka isovarpaan kärjen tuntemuksiin. Aina voit napata jonkun yhden ankkuripisteen, mihin aina palautat sen sun huomioon. On se sitten mikä tahansa. Sitä ei kannata ihan hirveästi vaihdella kesken harjoituksen, muuten se mieli taas alkaa vähän turhan paljon askartelemaan ja helposti lähtee kuljettamaan jotain tarinaa taas vähän eri raiteille. Että on se sitten hengitys tai varpaan kärki, niin pyritään pitämään se sama koko harjoituksen ajan. Muutama hengitys vielä täällä. Anna seuraavan sisäänhengityksen kutsua ylävartalo ylös. Tassuttele kädet taas sinne selän taakse. Rintakehä pysyy avoimena, nojaat sen verran käsiin, että saat suoristettua jalat. Ja voit vähän ravistella, heilutella, keinutella. Ja sama juttu jo toki
toisinpäin. Eli vasen jalka jää sinne suoraksi ja oikea polvi kääntyy vasemman päälle. Oikea jalan kantapää kohti vasenta kautta. Sitten taas pikkasen yritetään miettiä sitä lantioa, ettei ihan kiepsahdeta sinne kiertoon. Sisään hengitetään täällä ja ulos hengityksellä eteen taivutus. Voi olla, että on hyvinkin isoja puolieroja. Mulla ainakin heti tämä puoli ilmoitti jo ennen ensimmäistäkin pysäkkiä, että nyt ei kannata rynniä pidemmälle. Kunnioitan siis sitä tuntemusta ja jään tänne hyvinkin ylös. Verkon kautta pidettävillä tunneilla kyllä mun mielestä energia välittyy osallistujien kesken tosi mukavalla tavalla. Kyllä siitä tulee ihan tosi sellainen niin kuin yhteisöllisen tekemisen ja yhdessä joogaamisen tunne, vaikka jokainen onkin omissa osoitteissa ja välimatkaa voi olla tuhansiakin kilometrejä. Se, että kerron täällä vähän omista kehotuntemuksista, niin ei suinkaan ole itse tarkoitus, eikä joogatunneilla yleensä opettajat niin tee. Tarkoitus on vaan lähinnä ikään kuin muistutella sitä kautta siitä, että kun ruudun takana voi olla sitten ihan ketä tahansa, joku on joogannut pidempään, joku joogannut vähän vähemmän, kannustaa nimenomaan siihen oman kehon kuunteluun, niihin rajoihin. Ne on meillä kaikilla hyvin erilaiset, eri päivinä erilaiset, eri vuorokauden aikaan, vuoden aikaan, eri syklien aikaan. Ja se, että jos yleensä menet pisteeseen C, niin ei tarkoita, että sinne tarvitsee mennä joka kerta. Voi olla, että joskus menet suoraan pisteeseen D, voi olla, että joskus jäät A. Hetken aikaa hengitellään vielä täällä. Seuraavan sisäänhengityksen auttaa ylävartalo ylös. Pyöräytetään taas kädet selän taakse, nojetaan taakse niin, että saadaan suoristettua jalat. Vähän hölskytystä, heilutusta, keinotusta. Nestekierto aktivoituu, energiakierto aktivoituu. Jatketaan täältä peura-asennolla. Voit tuoda sieltä ensin jalat koukkuun, eli polvet kohti taivasta, jalkaperät alustalle. Nojaa reilusti oikealle kankulle, vasen kankku nousee ilmaan ja sieltä vaan pystyt pyöräyttämään joutortu sakarat. Eli oikea sääri jää siihen suurin piirtein 90 kulman eteen ja sitten vasen liukuu sinne taakse. Pidä vaan huolen, että polvi ja kantapää ei ole ihan samassa linjassa, vaan että siellä on reilusti tilaa välissä. Lantion suunta saisi olla eteenpäin, eli kohti sitä etummaista koukistettua jalkaa. Ja täältä lähdetään hissukseen laskeutumaan kohti alusta. Sen verran taas, kun tuntuu sopia. Jos on polsteri käytössä, niin se voi hyvin ottaa tähän halaukseen.
Eli tässä haetaan tuntemuksia sinne oikean reiden, oikean pakaran, lantion sekä. Voi olla, että on tuntemuksia myös siellä selän puolella. Toivottavasti olet välttynyt syksyflunssalta. Menin kehuskelemaan tuossa just hetki sitten, että en ole koskaan kipeä, niin niinhän sitten kävi, että flunssa iski. Ja täällä kyllä on ollutkin nyt paljon ihmisiä sairaana ihan perusflunssassa. Muutama viimeistelevä hengitys. Ja toki kun teet harjoitusta siellä omassa rauhassa, niin jos jossain kohtaa on sellainen olo, että olet just nyt siellä erittäin täydellisesti, niin jää ihmeessä hetkeksi aikaa pidemmäksi. Tuut sitten vähän perästä. Mutta jos tuntuu siltä, että asento on tehnyt tehtävänsä, niin anna seuraavan sisäänhengityksen auttaa ylävartalo ylös. Nojataan reilusti sinne oikealle koukulle niin, että pystytään pyöräyttämään vasen jalka eteen. Tuodaan taas polvet koukkuun, kädet selän taakse. Voit valita, jäätkö välipysäkille ottamaan muutaman hengityksen vai keinautteletko polvet niin, että saat pientä kiertoa myös rankaan. Ja jatketaan toiselle puolelle. Eli sieltä voi kiepsauttaa ne jalat toisinpäin, eli vasen sääri tulee eteen, oikea jalka liukuu sinne taakse. Sisään hengitellään taas ensin vähän lantiosuuntaa ja laskeudutaan alas.
Muutama viimeistelevä hengitys. Ja hissuksen. Auta käsillä ylävartaloa ylös. Nyt kun ollaankin tämmöisessä vähän niin kuin jo puoleksi kylkimakuulla, niin pyöräytetäänkin sieltä ne jalat vaan sinne taaksepäin, niin että päästään vatsamakuulle. Tuodaan hetkeksi aikaa jalat vaan suoraksi ja pää sinne kämmenten päälle. Voit vähän keinutella peppua puolelta toiselle, jos alaselässä tuntuu kireyttä. Jatketaan täältä sfinksillä, eli nostetaan ylävartaloa ihan kevyesti irti alustasta. Tuodaan käsivarret koukkuun siihen vartalon eteen. Jalat voi olla vaikka vähän reilumminkin auki. Saadaan pieni taakse kaarto sinne selkärankaan. Voit ajatella myös vielä niin, että käännät vähän luuta sinne kohti alustaa, saat pikkasen enemmän tukea sinne alaselälle. Ja sit, nyt näin aamusta niin ei romahdeta sinne käsien päälle, vaan pidetään asento vähän enemmän hereillä. Ajatellaan ikään kuin, että ranka tekisi vähän semmoisen pidemmän kaaren. Hengitellään vähän tilaa sinne nikomien väliin. Muutama hengitys. Hiljalleen lasketaan asento takaisin alustalle. Otetaan ihan pari hengitystä niin, että otsa tulee vielä kämmenten päälle. Päästä koko keho ihan rennoksi. Voit vähän nostella sieltä päältä ylös, tuoda käsiä vähän lähemmäs vartaloa. Ja sillä hyvin rauhallisesti lähde käsien avulla auttamaan itseäsi sieltä ylös. Liukuonttausasentoon, anna pekun työntyä pitkälle taakse, venytä kyljet oikein pitkäksi.
Ja täältä kömpiä vielä istuma-asentoon, mikä tahansa tuntuukaan sopivalta tässä hetkessä. Pyöräytä olkapäät ojennukseen, keinottele niskajärjestykseen. Halutessasi voit tuoda kämmenet sydämen eteen. Kumartaa itsellesi pienen kiitoksen siitä, että olet malttanut keskittyä tänä aamuna oman kehon herättely äärelle, mikä voisikaan olla sen tärkeä. Voit kumartaa siis itsellesi pienen kiitoksen. Minä sen sijaan kumarran kaikille teille. Kiitos tästä aamusta. Kiitos kaikille mukana olosta ja auringon säteitä täältä sinne. Ja Padmalla tosissaan Black Friday-tarjous jatkuu vielä huomiseen saakka ja se toki kannattaa hyödyntää. Jos etäjoukat kiinnostaa, niin mulla on oma tunti sunnuntaisin ensi kaudelle, kevätkaudelle ilmoittautuminen on jo käynnissä. Netistä löytyy siitä lisätietoja sitten. Ja muutenkin, jos joogaloma, patikointiloma, ratsastusloma Espanjassa kutsuu, niin täällä on. Ei muuta kuin ihanaa viikonloppua. Kiitos, moikka!